ostettiin auto. Vähän filis. Joo. Viimeksi muistan, tää väli ajettiin toisinpäin silloin tokalla kaudella. Ja siinä jossain 5 tunnin ajon jälkeen muistan kommentoineeni, että tripit on ideatasolla ihan jees, mutta toteutus on aina ihan perseestä. Niin nyt tuntuu joku ajettu 10 metriä. Että oli vaan taas niin idiootti idea. Ei tässä sen kummempaa, nähdään sitten joskus. On se vaan hienoa olla taas täällä. Philadelphia Flyers vastaa Washington Capitalists. Ja Philadelphia valehtelijat vastaa Washingtonin Capitalistit. Ovechkinin Alexander ja jotain muuta, Claudia ja Wayne Gretzky, Wayne Simmons. Paskanen linssi. No tossa nyt ne haastattelee Claudia. Ei meillä oo mitään kysymyksiä. Kato toi. Andrew McDonald istuu kimeen paikalla. Sit se oli Shane Costis be here. Taidettiin mainita viimeistään se on toisella kaudella. Täällä on niinku... Ei oo mitenkään semmonen pramee tää itse tää areenan pukutila täällä pojilla. Poikiahan ne on niinku itse, ei tai olla yhtään vanhempi, on tuo yksi peitsiläinen äijä vanhempi kuin me, mutta pojitellaan sitä. Vähän on semmonen kuitenkin jännä fiilis, kun ei oo kimeä tossa, kime yleensä istu tossa, niin käytiin kyselemässä aina Kalakukosta ja Kuopiosta ja pystyi voi värjäämään, se on tällä näistä. So can we go to the sauna now? Yeah. You want to get in the sauna? Yeah, we're going if that's okay. Go ahead. You gonna go in your clothes? No, of course not. We're from Finland. We go naked. Yeah, I guess so. But the guys don't mind if we go. They won't mind. They're in there having a few beers. No, me lähdetään nyt saunomaan tuonne jätkien kanssa. Siellä on Claude ja kaikki muut ghostit, niin me lähdetään saunaan. See you in the sauna. Nyt lähdetään kysymään siis Kimmo Timoselta, onko ehtinyt golfaamaan ja ennen kaikkea, että onko se löytänyt Jeesuksen. Helvetin kuuma täällä takapenkillä, meinaa läkähtyä. No hyvähän se on pikku soija päällä mennä tuonne ravintolaan syömään. Palo asema. That's it's here. Yep. Whorehouse. Yeah, it's here. Thank you, buddy. Kime toimii tämmöseen, onko tää nyt, en tiedä saako tätä ruokaa, mutta olutta ainakin ja otettiin heti olue tähän. Ai että toi Kimen nauru on paras. Mun, siis teen sulle diplomin ensi kesäksi tästä naurusta. Selvä. Tuo, se on tulossa. Ihan mitä odottaa. Kyllä. Diplomissa tulee lukemaan että kaikkien aikojen paras nauru ja vahvimmat reidet. Urheilugaalassa eivät maininneet ja... Ja tota, itsenäisyyspäivän vastaanotolla, et käynyt, niin Ville Beino muistaa. Hyvä, että joku muistaa. Sanotaan, että mä tein ihan tietoisen päätöksen, että tämä vuosi huilataan ja katsotaan, mikä kiinnostaa ja mikä tavallaan iskee taas. Nyt ei ole vielä iskenyt oikein mikään. Ja, otetaan tämmönen pieni time out, että vietetään aikaa perheen parissa. Ja Samuel, joka on minun poika, on 17 vielä ja lähti tuonne sisäoppilaitokseen, joka on tästä noin 4 tunnin ajomatkan päässä. Ja pelaa jääkiekkoa ja opiskelee siellä, niin mä oon aika moni viikonloppu ajellut sinne ja viettänyt viikonlopun siellä. Ja ollut siis tosi mukavasti on mennyt tämä vuosi. Et ei oikeastaan ole tullut semmoinen olo montaakaan kertaa, että olisi kiva vielä panna hokkarit jalkaan ja lähteä tuonne. Et tietysti kun pelejä, mä oon jonkun verran Flyersin pelejä käynyt livenä katsoa, niin
sitä tavallaan sitä pelialkua ja sitä fiit, sitä kaipaa. Et sitä et saa mistään. Tietysti semmonen yleisö on mukana ja kansallislaulut ja sä niinku tiedät kohta mennään. Kohta mennään ja kohta pitää olla valmiina niinku toimimaan ja niin sitä kaipaa. No. Mutta kaikki muu mikä menee tähän niin ei kaipaa yhtään. Että tuskin me tässä nyt oluella istuttaisiin, jos mulla olisi pelit tulossa tuossa, että tää puoli on tietysti hauskaa, että saa päättää itse mitä tekee. Istuttaisiin me silti ehkä oluella, vaikka Kimmolla olisi peli. Ehkä ihan niin pitkään. Niin jäisi neljää olueen. Nyt saattaa mennä 6-7. Niin voi mennä 6 tai 7 aamulla. Tuo World Cup-kuvio on kyllä, se oli semmoinen, että siihen mä en halunnut sanoa ei, vaikka tavallaan tommosen päätöksen jo aikaisemmin tehnyt. Maikku on kuitenkin niin iso juttu ollut mulle ja sieltä on saanut hienoja muistoja ja auttanut mun uralla eteenpäin, niin sinne ollaan kyllä, autetaan mitenkä pystytään. Mun piti siitä kysyä, että minkä verran se nyt niinku työllistää sua? Muutamia keikkoja on käynyt tekemässä, että just eilen oli Chicagossa Ville Pokkaa katsomassa ja tietysti täällä käy Flyersin peleissä, näkee suomalaisia paljon, että lähinnä hyökkäjiä kyllä, että muutama pakki on vähän kiikun kaaku, että pääseekö NHL vai ei, niin niitä on joutunut sitten reissaan vähän, mutta ei paljon, että nykypäivänä on niin helppo katsoa netistä ja kun NHL Hockey Packages, niin sieltäkin pystyy katsoa paljon pelejä, niin kyllä se helppo on tämä niin sanottu skauttaaminen nykypäivänä. No siinä lyötiin kaikki skautit ihan lyhyttä. On se helppo homma, että jos joku rupeaa niin kuin. Kyllä, mutta sitten taas niin, tämä just mainitsit tuossa, että puolustajia ei ole ihan hirveästi, niin onko väläytelty vaihtoehtoa, että äijä olisi vielä World Cupi menisi? No itse asiassa sanoin itse asiassa Jerelle, tuossa kun nähtiin muutama viikko sitten, puhuttiin tästä kyseisestä aiheesta, niin mä sitten kyllä tässä jos vielä oikein houkuttelette, niin voi ruveta reenaamaan vielä tuossa ensi kesänä, mutta ei, kyllä se vaihe on mennyt elämästä ohi ja nyt on nuorten pelaajien vuoro ja kyllä sieltä niin kuin hyviä pakkeja on tulossa, ne vaan tarvii nyt hyvän näyttöpaikan ja mahdollisuuden ja kyllä se siitä pojat saa uran käyntiin varmasti. Semmoinen meidän pitää kysyä, mä nyt tässä kaikilta kysytty, kun me tosiaan viime kesänä piettiin toi NHL Summer Camp. Ensi kesänä ollaan tekemässä taas, niin kumman joukkueeseen haluaisit? Näin niin kuin ihan pelkästään kapteenin perusteella. Nyt on paha Team Kala, Team Mani. Ei, mutta siis mulle ei kerrottu, että onko siinä jotain kilpailuja? Siinä on taitolaji. Me vähän niin kuin NR-tyylinen. Kiekon keräystä ja kaikkea tommoista. Okay. Hassutteluun. Siis tapahtuuko tää jäällä? Jäällä. Vähän samoja kuin noin. Sinä olet pelannut ennen? Pelaan mä vieläkin. Ah, vieläkin? No en mä tiedä tarviiko tässä sitten etsiä parempaa vastausta. Savolaiset ei pidä näköjään yhtä. Kimellekin tiedoksi, niin Putkolan tiimi voitti viimeksi. Okei. Tämä formaatti pitäisi kertoa vähän tarkemmin, niin voitaisiin antaa tarkempi analyysi. Nyt kun tässä tehdään tässä scoutin hommia, niin pystyisin analysoimaan, tiedätkö, miten tämä homma menee. Mutta näin nopeasti, niin näin ehkä niinku kaadun tälle puolen tällä hetkellä. Ai. Olen murheenmurtama. Perutaan. Juo sitä kokista nyt. Perutaan. Siis todellinen syyhän oli se, että Putkola otti kokista ja motin oluen, kun Kime tarjosi. Siihen se kaatui. Ei. Perutaan äitinen Kimen terveiset sinne Varkauteen. Pitäisikö me ottaa se haaste? Pedenspeli, tuttu. On tuttu peli. On pelannut. No niin, hyvä. Tää ei varmaan nuorille pelaajille ollut tuttu tämä kyllä. Joko mä menin hommista vai? Meni, no et on viime. Miten sitä? Tää nopeutuu sitten. Se nopeutuu. Kerkis. On kyllä, sulla on niinku jännä tyyli, että sä vedät yhdellä peukalolla. Kyllähän nyt häirin. Tää vaatii keskittymistä. Rupee silmiin koskemaan sen. Auto sä otti kissa. Oi! Voi rähmää! Mut huikee suoritus. Paljon se tuli? 2-3-7. Yhden sormen taktiikalla.
Kyllä mä oon ihan sanoton, todella kova. Ja sanotaan, että taisit jättää kaikki meidän nykyiset NHL-puolustajat taakse. Ei, kyllä. Pitäisikö vieläkin ruveta pelaamaan? Joo. Vielä on refleksit kunnossa. Kyllä se Jere sut sinne vuokkaan. Oliko Twitterissä? On. Twitterissä on kysymyksiä. No tämmönen aika, nyt kun tätä olutta tuossa liitkitte, niin ootko Kimmo koskaan pelannut krapulassa? On varmasti muutamia pelejä ollut, kun sanotaan, että siellä on vielä tavallaan jälkihuurteita edellisestä illasta, mutta en ikinä niin kuin rapulassa. Siitä ei varmaan tulisi nimittäin mitään. Mä en saisi edes kamoja päälle. Mietipä itse tänne, että kun on rapulassa, niin olisi laittanut lähteä luistelemaan tuossa. Meidän on löytää vessaa aamulla. Ei, se, siihen, kun ei siinä tule mitään, päälle, mutta niin... kyllä joskus on ilta venähtänyt vähän ja on semmoisia merkkejä siitä, että nyt tuli yksi ehkä otettua liikaa, mutta ei rapulissa. Kyllä. Jesse kysyy, että kuka on sun suosikki pakkipari uran varrelta ja miksi? Nummisen Teppo. Se oli ensinnäkin mun idoli silloin, kun minä olin pienempi ja nuorempi. Seurasin Teppoa paljon ja sitten kun päästiin näissä olympialaisissa tavallaan pelaamaan pakkiparina ja meillä meni tosi hyvin, meillä synkkäsi heti alusta asti yhteen, niin kyllä siinä niinku ylivoimasti minun numero yksi. Jos Tepon kanssa olisi päässyt joskus pelaamaan tavallaan vuoden, vaikka NHL:ssä yhdessä, niin olisi ollut kiva nähdä, mitä siitä olisi tullut. Kyllä. Kuka on taitavin hyökkääjä ja ketä vastaan olet pelannut? Mä aina tykkään mainita jonkun suomalaisen, niin Koivun Sakki oli aikoinaan semmoinen. Me ollaan edelleenkin tosi hyviä kavereita. Meillä oli aina semmoisia niinku vääntöjä. Vaikka meillä on hyviä kavereita, mutta sitten kun me pantiin pelipait päälle, niin välillä mä kysyin Sakelta, että et sä nähnyt, että mä olin siinä kulmassa, että sä ajot täysin päin minua. Se sanoi mulle, että ei, se on peliä, että ei mitään. Mutta se oli kyllä, Sakki oli aikoinaan, se oli kyllä vaikea pelata vastaan, se oli semmoinen kiemuras. Mutta onhan siis... Sä oot pelannut kaikkia. Niin, siellä on, jos lähetään niin kuin Jaageri, Forsberg, Säki, titkö, siellä on niin paljon. Teemu ja Karja silloin, kun minä olin tulossa liikaa, ne on niin vaarallinen kaksikko, että se oli näitä on niin paljon, ei pysty sanomaan yhtään. Niin ei varmaan pysty. Gretzkiä vastaankin pelasi, niin. Mario Lemieuxa vastaan pelasi. Eli lähdepä sieltä nyt joku, että no se. Kaikkia vastaan. Kurri Jari. Esa, Tikkiä. No Tikkiä vastaan en pelannut. Et pelannut Tikkiä. Tuleeko syötyä kalakukkoa? Kesällä tulee. Itse asiassa me ollaan Kekäläisen Jarmo, me ollaan aika hyviä siis kavereita ja sehän juortaa juurensa sieltä, että Jampi oli ensimmäinen minun agentti. Kun minä olin 14B tai 15B, niin me ollaan edelleenkin ollaan yhteyksissä ja itse asiassa heidän kesämökki on noin 10 minuutin venematkan päässä, niin siellä on aina lihapiirakoita ja kalakukkoja. Siellä tulee kesäsi aina maistettu. Antti kysyi, että monta nakkia söi HIFK:n mestaruusjuhlissa 98? Nakkia? Niin. En tiedä, montako nakkia söi, mutta aika monta olutta join. Joo. Entäks te Kanadan maalissakin niitä nakkeja? No siellä tapahtui vaikka mitään, mutta ei ehkä niihin kannata palata, että oli... Siksi varmaan kysyi niistä nakeista. No, aika monta nakkiakin varmaan meni. Joo. Jaska kysyi, että rystylätty, rystylaukaus vai rystypurkku? Lätty. Minä pyrin välttämään aina yleensäkin purkuja. Joskus on pakko, mutta se ei missään nimessä sovi minun tyyliin. Ja mikä se yksi oli? Rystylaukaus. Ei semmoista. Okay. Milloin minä pääsen ampumaan semmoisen? Ei ikinä. Viivata. Tuosta tuli mieleen, että olisi välttämättä liity mitenkään. Niin, mä oon Jannehan. Olisiko jopa sen ensimmäisen NHL-maali viivasta rystyllä yläpeltiin? Oho! Jannella tässä on aika suora lapa, jos mä muistan. Niin, Sidney Crosbyllakin on nykyään. Se lapa on niin kuin melkein täysin suora. Niin sille lähtee rysty tosi kovaa. Vuorokselle vaan terveeseen. Joo, ja Mäenpää Miksalle. Miksa on sanonut, että mulla on koko bisneksen ilkein rysty lätty. Ja on kuulemma ollut pitkään bisneksessä mukana, eli Miksalle terkkoja pakko. Niin, siis joo. Ei kehunut Miksa itseään, vaan nimenomaan Putkola. Niin. Just tarkensi, että jos on Pauli Savenius, en tiedä onko tuttu kaveri sulle, mutta kysy Kimeltä, haluaako Junnu vuosiensa postilaatikko Jofansa takaisin? Tallessa on vielä. En tarvi, saa pitää siellä. Oho! Wow! That should mean a free beer. That or the cup. I just wanted to say hi. All right. Favorite flyer in the game, Windross. Thank you. Saa pitää. Ei tarvi enää. Kaikki jääkiekkovarusteet on jo edelleen siellä kassissa.
ei tarvii lisää niitä enää. Tuomas kysyi, että mikä on mieleenpainuvin ottelu, minkä oot pelannut? No kyllähän tuo Stanley Cup viimeinen, vaikka pelaamaan en paljon päässä, niin se on semmoinen, mitä niinku tuun muistelemaan vielä pitkäänkin. Nytkin kun eilen mä laskeutun Chicagoon, niin samat asiat tulee heti mieleen. Että se mitä Teis sanoi mulle aamujäällä, että me voitetaan tänään ja mä annan kupin sulle hänen jälkeen. Niin tämmöiset pikkujutut jää aina niinku mieleen. Ja, mutta onhan siellä paljon niinku Torino, vaikka hävittiin finaali tämmöiset pelit. Se kokemus koko Torinon kisoista ja kaikki olympiapronssit, mitä ollaan voitettu, vaikka se ei ole hopea eikä kulta, mutta se aina voitetaan. Ja tämmöiset viimeiset tavallaan maajoukkueen muistot, niin ne on hienoja. Kyllä. Tää vielä Nobody kysyy, että mihin veisit turistin, joka tulee ensimmäistä kertaa Kuopioon? No Hennys Pupi. Sitten tulee Philadelphia-aiheinen kysymys, kun täällä Rockin kaupungissa ollaan, että kuinka monta kertaa Kime on juossut Philadelphia taidemuseon rappuset, eli Rocky-portaat? Kaksi kertaa. Vaan kaksi kertaa, 9-8 vuoden aikana. Että ihan silloin ensimmäisenä vuosina kerran ja itse asiassa kuukausi sitten toisen kerran. Oliko sulla sellainen harmaa huppari ja veditkö shadowboxingit sinne luokkaan? Oli huppari kyllä, mutta ei ollut harmaa ja juostiin sinne ja käännyttiin sitten kaupunkiin päin ja tehtiin niin kuin Rockykin. Tuuletettiin siellä ja mehän itse asiassa eilen, niin siellä oli ihan Stallonen näköinen. Niin oli. Rockyn kamat päällä me ajoin siellä. Yeah, I'm tired. I work for Hollywood, yeah. Alright. I'm a movie actor. Cool. Yeah. I'm in movies myself. Okay. A lot of people think it's Stallone sometimes, and it's me. Yeah. Hockey's cool. It's, you ever been to the Wells Fargo? Yeah. It's nice. It's really nice. Really good atmosphere out there. Yeah, it's nice. Big morale, you know. Yeah. They play the Rocky music there. Yeah. Yeah, yeah. They play. They show him on the screen. Yeah. Tonight you might see me up there with him, because it's a split screen with Stallone and me on the other side. All right. He says Stallone's protege, Rocky's protege. All right, cool. Yeah. Hey. Take care, buddy. Hey, God bless you, brother. Nyt on Joelilta Twitterin osio viimeinen kysymys. Sun kautta-aikojen unelmaviisikko, mitä laittaisit jäälle? Voit laittaa itse sinne totta kai sekaan, jos haluat. No, laitetaan. No, mä Tepoon laitan pakkipariksi. Totta kai mä itteni laitan sinne. Ja mä laitan Sakuun sinne, koska meillä on niin pitkä historia ja kovia vääntöjä ihan se Tepsivuosista asti. Ja laituriksi mä laitan, no Jaager oli kyllä aikoinaan, se oli niin pahaa. Se oli niin, se työnti sen persessä siihen eteen, niin ei siitä tullut mitään. Niin se oli kyllä niin paha. Sehän on nykyäänkin aika monelle vielä. On, mutta siihen aikaan se oli kyllä jotenkin niin erikoista. Ja näitähän on näitä muitakin lait, teemoja ja sanotaan vaikka, että Mario Lemieux siihen yhteen laituriksi. Ja sitten vielä veskari heitä. Kyllä mä niin lähden minun hyvistä ystävistä, eli Tuukka Rask tai Pekka Rinne. Mä sanon molemmat, koska molemmat on maailman huippuja ja molemmat on hyviä ystäviä. Hieno vastaus. Semmoinen huomio tässä, että Kime laittoi itsensä siihen omaan All-Star-kentälle. Se, että nämä nuoremmat ihmiset niin kuin tuppaa aina olemaan, että en mä itteeni laita. Niin onko näin, että pitäisi vähän niin kuin olla enemmän semmoista niin kuin nuoriltakin äijillä? No en tiedä. Mä ajattelin, että jos kysytään tavallaan minun huippuviisikkoa, niin mä ajattelin, että mä oon itse siinä mukana. Että kenen kanssa minä niin kuin haluaisin pelata, mutta eihän mä missään nimessä sinne kuuluisi, jos ruvetaan katsoa niin kuin kuuluisi. No kyllä, itse asiassa niin kiitos poikki. Mä sitä vähän etinkin tuota vastausta. Ja tuota äskeistä naurua tullaan sitten luuppaamaan aika monta kertaa tässä tämän aikana. No, me lähdetään nyt tuohon syömään. Tervetuloa olohuoneen ja tykkään kyllä paljon, on kiva alue. Ja tässä ei aina tykkää tästä Peksi autosta. Mä en tästä merkistä herrasta kyllä perusta. All right, okay. Let's do it. Coming in. Oh, so this isn't practice. Yeah, you know Finns. Ei syttynyt mitään valoa. Näkyykö sitä videolla? On päällikkö vähän. Yeah, right on, bro. All right. That was a little better, I think.